hetkellä ehkä ainoaa todella käyttökelpoista taitoa tarvitaan. Monissa pelastustehtävissä on pelastajille jaettu jo heti lähdössä huonot kortit. Veden varaan joutuneille odottavan aika on, jos mahdollista, vieläkin pidempi. Väsymys ja kylmettyminen iskevät usein ennen kuin paraskaan apu ehtii paikalle. Lähde keskivirtaa päin uimaan. Tässä harjoitellaan sektorietsintää, eli tyypillistä tilannetta, jos tässä on uhri tippunut tähän veteen, niin määrätään sektori ja sukeltaja haravoi sen järjestelmällisesti. Ihmisten tekemät virheet jäävät ihmisten korjattaviksi myös ympäristöonnettomuuksissa. Öljyjen ja muiden kemikaalien pääseminen vesistöön tai maaperään on erityisen haasteellista, sillä onnettomuuksina ne ovat useimmiten vaikeasti ennaltaehkäistävissä. Suurinkin sotku kun on yleensä puhdas vahinko. Sairaankuljettajan ammattitaito on sitä, että jokaista potilasta hoidetaan samalla lailla. Oli sillä potilaalla sitten oikeasti hätä tai ei, niin täytyy ajatella, että siellä on takana se ihminen, joka tarvitsee jonkunlaista apua. Valot 17. Sitten oikein. Joo, ja yksiköille tiedoksi Aatami 01 todennäköisesti. Meidän työssähän me hoidetaan ainoastaan tiettyä oiretta ja kaikki hoidot etenee sen oireen mukaan. Me ei pystytä hoitamaan potilaan sairautta, eikä yksinäisyyttä, eikä muutenkaan sitä johonkin liittyvää pahaa oloa, vaan sitä tiettyä oiretta, mikä siinä sillä hetkellä ilmenee. Väestö ikääntyy. Diabetes, sydän- ja verisuonitaudit tai päihteet näkyvät päivittäin pelastuslaitoksen lääkinnällisen ensihoidon tehtävissä. Suurin osa sairaankuljetuksesta ei ole taistelua elämästä tai kuolemasta. Useimmille jo pelkkä avun saapuminen luokse poistaa monta vaivaa. Toisinaan taas on tilanteita, jossa kaikki apu tulee liian myöhään. Analysoin nyt irti potilaan. Kuolema liittyy niin oleellisesti tähän ensihoitotyöhön, että tavallaan sen on oppinut hyväksymään, että kuolemahan on osa elämää. Kaikkia ei voida auttaa. Että niitä ei kannata lähteä kotiin viemään niitä surullisia asioita. Ja kun tämän työn luonne on se, että nähdään paljon just sitä elämän varjopuolta, niin se on tehtävä vaan ihan työtyönä ja unohdettava sitten asia ja jatkettava taas seuraavalla kerralla uudestaan. Tytti! Kuuleksä? Kauhean lämmin. Vaikeimpia on tietysti ne, mihin ei ole tullut rutiinia. Lapsipotilaat on aina haaste, koska siinä on niin iso semmoinen henkinen paine varmaan omalla kohdallaan myös niistä omaisilta, mikä suuntautuu siihen tehtävään. Myöskään ensihoidossa kaikki pelastuslaitoksen auttajat eivät ole ammattiauttajia. Varsinkin pienemmillä paikkakunnilla vapaaehtoiset ovat pelastus- ja sammutustoiminnan lisäksi auttamassa ensivastetoiminnan muodossa myös äkillisesti sairastuneita. Auttajaksi ryhtyminen noin siviilistä niin ei välttämättä ole niin vaikeaa, jos sitä on tehnyt vähän pitempään. Eli se on luonteessa, se on halu ja kun vaatteet pukee päälle, hälytyslaitteet kytkee päälle, niin siihen se tietynlainen ammattiylpeys tulee väistämättäkin heti. Ja se tuo hyvin helposti sen niin kuin roolin henkilöille. On hyvin hengissä, mutta voi olla, että pitäisi viedä sisällä lämpiä. Nyt lämpösee tää. Inhimilliset virheet, tekniikan pettäminen tai joskus suoranainen huolimattomuus ovat syypäinä siihen, että onnettomuuksista tuskin koskaan päästään kokonaan eroon. Vahinkoja sattuu ja niistä on vain otettava opiksi. Usein onnettomuudetkin vain sattuvat silloin, kun olosuhteet ovat muutenkin vaikeat. Kyllä joo, tämä pakkanen vaikuttaa aina meidän sammutukseen, kun vettä käytetään. Jäätyminen on yksi ongelma. Minkälaisia käytännön ongelmia esimerkiksi tämän tyyppisessä palossa aiheuttaa? No, letkujen jäätymisiä, suihkuputkien jäätymisiä. Perinteinen valistaminen ja ennaltaehkäisy eivät tavoita heitä, joille tyypillisimmillään vahinkoja sattuu ja jotka myös onnettomuuksissa useimmiten menehtyvät. Tämän epäkohdan korjaaminen on pelastuslaitoksen tulevaisuuden suurimpia haasteita. Nyt on kaikista tärkein se, että meidän pitää saada toi porrashuoneisto ihan tyhjäksi savusta ja pitää varmistautua siitä, että kukaan ei ole jäänyt tonne huoneiston sisälle. Se on aivan täynnä savua. Eli onko tässä vauva näytössä?
Joo. Sampi. Lähtikää saman tien tää vauva ja äiti sairaalaan. No ainahan joulu on sellaista aikaa, että ei toivo kellekään ihmiselle mitään pahaa, mutta ikävä kyllä näitä tällaisia sattuu. Ja kyllä niin kuin pelastuslaitos on varautunut tähän, että kaikki asiat hoidetaan tyylikkäästi alusta loppuun.